Tervetuloa Kitin ja Martin podcastiin. Meillä on haastateltavana Kari-Pekka Martimo, Ilmarisen osastojohtaja. Aiheena on tällä kertaa työhyvinvointi ja siihen liittyvät asiat. Tervetuloa Kari-Pekka. Kiitoksia Kiti, kiitos Martti. Me käsittelimme edellisessä jaksossa Jan Schugin kanssa jo aika monipuolisesti vakuutuslääketieteen näkökulmasta näitä asioita, niin sinä ja minähän tunnemme jo pitkältä ajalta tuolta 90-luvulta työterveyshuoltolaitokselta ja silloin oli työturvallisuus ja työsuojelu aika sellaiset keskeiset teemat. Kerropa, mikä on tuonut sinut tänne työhyvinvoinnin piiriin, että siitä on tullut nyt sun keskeinen aihe, jota käytännössä pyrit viemään eteenpäin. Ja voisit myös lyhyesti kertoa eläkevakuutusyhtiö Ilmarisessa tehtävästä työhyvinvointitutkimuksesta. Ensinnäkin, niin mitä työhyvinvointi on? Kiitos Kiti, toi on todella mielenkiintoinen kysymys. Suomessahan on tehty aivan uraurtavaa, niin ihan maailmanlaajuisesti merkittävää tutkimusta liittyen työkykyyn. Ja voisi sanoa, että työkyky käsitteenä niin on varsin suomalainen innovaatio. Työterveyslaitoksella 90-luvulla ja keskityttiin siihen työkykyyn, niin yhtäkkiä me huomattiin, että julkisuudessa alettiin yhä enemmän keskustella työhyvinvoinnista. Eli työhyvinvointi ei lähtenyt tutkimuslaitoksesta ja itse olen ajatellut näin, että ehkä se työkyky-käsite koettiin asiantuntijoiden omistamana käsitteenä, jota arvioidaan sairaaloissa, kuntoutuslaitoksissa ja joku työterveyshuollossa ja joku ulkopuolinen määrittelee minun työkykyni. Ja ihmiset halusivat tuoda käsitteen, joka lähtee heidän henkilökohtaisista kokemuksistaan, joita kukaan ei voi kiistää ja jotka perustuvat siihen, että minä tunnen näin ja tämä työhyvinvointi on minun totuuteni. Ja sen takia niin se on sekä tuonut tähän työkykykeskusteluun uuden ulottuvuuden, mutta ehkä myöskin pikkusen sekoittanut näitä käsitteitä. Ja tuossa kun sanoit, että työeläkeyhtiössä myöskin tietysti puhutaan paljon työhyvinvoinnista ja mietitään sen suhdetta työkykyyn. Miksi? Niin paljon joudumme pohtimaan, että mikä on tämän työhyvinvointi ja työkykykäsitteen välinen suhde. Ja siihen mulla on sitten tämmöinen ihan oma ajatukseni, että työhyvinvointi on vähän niin kuin säätila, ja työkyky on vähän niin kuin ilmasto. Et ihminen voi tulla töihin ja kokea todella työhyvinvointia, sitten joku sanoo pahasti ja koko iltapäivä menee niin kuin työpahoinvoinnin merkeissä, mutta ei se ihmisen työkyky ole muuttunut aamusta iltapäivään, vaan se on se tunne siitä, että onko täällä töissä kiva olla ja olenko motivoitunut ja kuinka paljon haluan tähän panostaa. Ja sitten me päästään sitten siihen, että miksi, vaikka tämä työhyvinvointi on vähän tällainen heiluvainen, ja onneksi onkin, että se muuttuu kovin nopeasti ja työkyky taas on pysyvämpi, niin minkä takia se kuitenkin tässä työkyvyttömyysriskien hallinnassa on niin tärkeä. Ja se taas johtuu siitä, että jos sulla on vähän heikompi työkyky, mutta sulla on hyvä työhyvinvointi noin niin kuin pitkässä juoksussa, niin sä pärjäät työelämässä. Mutta vaikka sulla olisi täydellinen työkyky, mutta sitten työhyvinvointi pitkällä juoksulla on koko ajan alamaissa, niin sun työssä suoriutuminen ja työssä selviytyminen on uhattuna. Et sen takia mä erotan nämä kaksi käsitettä, mutta niillä on voimakas kytkentä ja työeläkeyhtiön näkökulmasta tärkeämpää on sen ilmaston muutoksen torjuminen, eli työkyvyn heikentymisen torjuminen, että sää saa vaihdella, mutta sekin tietysti kohtuudella, ja toivottavasti se vaihtelee niin, että ihminen ei ainakaan joudu sinne työpahoinvoinnin tilaan liian pitkäksi aikaa, koska sitten se alkaa myöskin nakertamaan sitä ilmastoa, eli työkykyä. Kuinka paljon sä, Martti, olet vuosien varrella työspuitteissa miettinyt tätä työhyvinvointiasiaa esimerkiksi omalla kohdallasi? Kyllä mä tietysti olen miettinyt paljon ja se, että silloin kun olin vielä virkamiehenä ja ministeriön johdossa, virkamiesjohdossa, niin ne oli todella tärkeää. Ja tämä, miten Kari-Pekka tässä avasi tätä työkyvyn ja työhyvinvoinnin eroa, on mielestäni erittäin valaisevaa. Helposti halutaan keskittyä sellaisiin asioihin, jotka on hyvin mitattavissa. Ja niin kuin työkyky on ollut varmaan tällainen, että on tämä työhyvinvointi, well-being, joka on tekijä, joka voi vaikuttaa siihen ilmastoon. Mielestäni se on mielenkiintoinen ja tärkeä ulottuvuus, joka ehkä tässä
niin kuin perinteisessä työkykyyn rajoittuvassa tarkastelussa niin oli iso puute. Se, mitä julkisuudessa aina välillä näki, niin mulle syntyi semmoinen vaikutelma, että sä Martti olit aika monta kertaa, saatoit olla jopa 2 tai 3 tulen välissä, kun oli eri poliitikot ja eri ministeriöt ja puolueet ja muut, niin oli erilaisissa asioissa eri mieltä. Niin tuliko sulle koskaan sellainen tunne, että aamulla kun tulet töihin, niin on aurinkoinen sää ja sitten päivä on niin täynnä erilaisia hankalia kokouksia ja muuta ja iltapäivällä sitten tuntuu, että nyt täytyy päästä katsoa, jos ulkona on aurinkoista, niin pois, koska muuten menee kyllä liian niin kuin alas täällä. Tulee matala paine. Niiden asioiden vaikeus tai moninaisuus ole se ratkaiseva sen työhyvinvoinnin eikä työkyvynkään kannalta, vaan se, että miten niitä hoidetaan ja se, että ehkä niin kuin vastapainona näiden töiden niin kuin paljoudelle ja ehkä niin kuin vaikeudelle niiden asioiden hoitamisessa oli paljon vapautta ja sitten keskityttiin siihen, että ehkä näiden niin kuin erilaisten mittaamisten sijaan niin kuin siihen tähän työhyvinvointiin ja siihen, että rohkaistaan ihmisten aloitteellisuutta ja sitä hyvää yhteistyötä. Itse koin, että mä en hirveän usein miettinyt sitä työhyvinvointia omalla kohdalla, mutta kyllä mä aika paljon pohdin ja mietin sitä, että onko mulla mahdollisuus vaikuttaa asioihin. Ja jos mä koin, että mulla ei ole mahdollisuutta vaikuttaa asioihin tai mä en tule kuulluksi, niin silloin mua rupesi harmittamaan. Mutta mä en koskaan niin kuin ajatellut sitä sillä tavalla, että oikeastaan en koskaan havahtunut miettimään, että no mitäs tämä harmitus nyt tarkoittaa minun työhyvinvoinnille, koska mä ajattelin, että se on semmoinen ohimenevä tunne, joka johtuu tilanteesta, joka ei mennyt sillä tavalla kuin minun toivomalla tavalla. Kari-Pekka, kun sä oot näitä asioita paljon miettinyt, miten nämä meidän ajatukset, mitä ne tuo sulle mieleen tästä työhyvinvoinnista? No, ne tuo sellaista mieleen, että on erittäin hyvä, että nimetään myöskin positiivisia tunteita, koska hyvin pitkään esimerkiksi työkyky määriteltiin niin, että se on vain niin sairauksien poissaoloa ja sellaisten niin kuin negatiivisten asioiden poissaoloa. Mutta työhyvinvointi, niin se tarvitsee määritellä jollakin muulla tavalla ja onneksi meillä on niin kuin teoreettisempiakin malleja. Jos otetaan Jari Hakasen työn imu, on hyvin lähellä sitä työhyvinvoinnin käsitettä. Ja toinen, mikä minua itseäni miellyttää kovin paljon, on se, että me pohdimme pari vuotta sitten, että tällä hetkellä niin kuin se yleinen keskustelu on valitettavan paljon sen ympärillä, miten työ vaarantaa hyvinvoinnin ja vaarantaa jopa työkyvyn. Niin me lähdimme miettimään, että millä edellytyksillä työ voisi tukea hyvinvointia. Koska sehän on täysin mahdollista. Ja silloin tultiin itse asiassa siihen, mitä sä Martti tuossa kuvasit, että on 3 sellaista universaalia tekijää, joita ihminen toivoisi myöskin työelämässä. 1 on riittävä autonomia, 1 on riittävä kompetenssi ja 3 on yhteenkuuluvuuden tunne, että sulla on joku ryhmä, johon sä tunnet kuuluvasi ja jolta sä saat tukea. Ja jos nämä tarpeet tyydyttyy työssä, niin työ tukee silloin myöskin mielenterveyttä, ei pelkästään sitä hyvinvointia. Ja tämä on minusta hyvä, että tämä positiivinen keskustelu auttaa kiinnittämään huomiota niihin voimavaroihin siellä työssä ja työpaikalla ja vahvistamaan niitä sen sijaan, että me otettaisiin tämmöinen kuormittuminen malli, joka oli siellä meillä 90-luvulla se vallitseva, ja lähdettäisiin poistamaan niitä kuormittavia, niitä negatiivisia tekijöitä. Tarvitaan molempia. Tarvitaan myöskin niiden voimavarojen tunnistamista ja vahvistamista, koska on tiettyjä varmaan ikuisuuskysymyksiä työelämässä, joita ei voi poistaa. Muuten sieltä poistuu sit paljon siitä työn niin kuin ytimestäkin. Ja sillä tavalla tämä työhyvinvointikeskustelu on kyllä rikastuttanut myöskin työkykykeskustelua. Kiinnitin huomiota tuohon sun puheessa siihen, että ihmiset haluaa sitä autonomiaa ja mahdollisuuden tehdä päätöksiä ja mahdollisuus vaikuttaa siihen, että miten asioita tehdään ja muuta. Niin mun kokemus kyllä esimiehenä tai esinaisena on ollut se, että kyllä meillä on tiettyjä ihmisiä, jotka itse asiassa
voivat paremmin, heillä on parempi työhyvinvointi, kun heille kerrotaan tasan tarkkaan, mitä heidän kuuluu tehdä. Ja joillekin tämä epävarmuus siitä, että joutuu tekemään niitä päätöksiä. Se pitää paikkansa, mutta että nyt autonomia eri tehtävissä tarkoittaa vähän eri asioita. Kerropa tarkemmin. Ja kysymys on hyvin pienestäkin. Minun täytyy kertoa teille yksi ammattiryhmä, jota ei enää ole olemassakaan, mutta olin silloin työterveyslääkärinä myöskin tuolla kaivosteollisuudessa. Ja siellä kun tätä kalkkikiveä louhittiin siellä syvällä maan sisällä, se nostettiin sitten se kivi ylös sinne torniin. Ja siellä tornin huipulla oli naisia, jotka siitä liukuhihnalta, niistä lohkareista valikoivat ne, jotka sisälsivät enemmän kalkkeja ja poistivat sen sivukiven aivan fyysisellä työllä. Kova meteli, kylmyys, pöly ja raskas työ, kun niitä kivenlohkareita sieltä sitten vedettiin pois. Ja haastattelin näitä ihmisiä, että mikä luo heille sitä työhyvinvointia, työkaverit ja se, että se autonomia tulee hyvin pienistä asioista, siitä, että on mahdollisuus pitää taukoja, jutella työkavereiden kanssa, mistä haluaa. Ja sillä tavalla niin kaikki eivät halua autonomialta sitä, että joutuu tai saa tehdä päätöksiä, vaan että saa pikkusen tuunata sitä omaa työtään oman näköisekseen, riippumatta siitä, että mitä se työ on. Ei niin suuria kuin mitä sä oot joutunut sitten tutkimusryhmän johtajana tai esihenkilönä tekemään, vaan siinä työssä käytössä olevaa sitä autonomiaa pystyy hyödyntämään. Silloin kun vielä oli selkeästi enemmän jotenkin sitä semmoista negatiivista virettä, tämä, että työelämä on rikki ja eihän sinne uskalla kukaan tulla, niin mä muistan, että mä luin sellaisen kirjan kuin Toxic Emotions at Work, eli myrkylliset tunteet työpaikalla, että ne tarttuu yhtä nopeasti ihmisestä toiseen kuin flunssavirus. Niin mä olen jälkikäteen sitten miettinyt sitä, että onko työn ilossa omalta osaltaan myös tämmöinen aspekti, että se voi tarttua yhteisössä ja työpaikalla, että kun on riittävän monta työn iloa kokevaa ihmistä, niin se tarttuu muihinkin, vai onko niin, että ne muutamat, joilla on enemmän niin kuin tämä negatiivinen tunnetila päällä, niin ne vastavoimat sitten jollain lailla kuitenkin tulee niskan päälle. Että miten tämä balanssi? Paljon miettinyt sitä, että työyhteisössä, jos se työpahoinvointipuhe on se vallitseva, niin vaikka sä voisit hyvin siinä työyhteisössä omalta kohdaltasi, sinun on hyvin vaikea nostaa sitä esille, koska sitten katsotaan, että mikä sä luulet olevas. Että yrität sä hakea nyt niin kuin pomon suosiota, vai luulet sä olevasi jotenkin meitä parempi, kun sä voit niin hirveän hyvin työssä, kun me voidaan näin huonosti. Että sillä tavalla se pitää paikkansa ja on erittäin tärkeää tämän takia, että työterveyshuoltokin niin nostaa paitsi niitä riskejä ja rasitustekijöitä, niin myöskin niitä voimavaratekijöitä ja käynnistää keskustelua molemmista, että saadaan tilaa sille, että mikä meillä on hyvin, väheksymättä niitä asioita, jotka vaatii korjausta, mutta että saadaan tietty balanssi siihen niin kuin kriittiseen työpahoinvointipuheeseen ja sitten tähän niin kuin voimavaroihin keskittyvään työhyvinvointipuheeseen. Voisiko tässä olla myös sellainen asia mukana, että ainakin jos ajatellaan lääketieteen puolelta ja ylipäätänsä ihmisten toimintakyky, terveys, niin välillä tuntuu siltä, että sellaista niin sanottua normaalia terveyttä nykyään ei enää ole, kun aina kaikki, esimerkiksi iltapäivälehdet tai sosiaalinen media jatkuvasti pelottelee meitä sillä, että kaiken näköiset taudit on tuolla nurkan takana lymyämässä, niin onko tässäkin jotenkin tultu tilanteeseen, jossa valittaminen on normaali olotila, mutta se, että kertoo, että asiat on itse asiassa aika hyvin, on poikkeus normaaliudesta? En mä ole ihan noin negatiivinen. Mä ehkä lähden siitä liikkeelle, että tämä maailma ei ole koskaan valmis. Ja sen takia kannattaa tuoda esille niitä ehdotuksia, että miten esimerkiksi työtä voidaan kehittää entistä tehokkaammaksi, laadukkaammaksi ja samalla myöskin niin ihmisten työhyvinvointia ja työkykyä tukevaksi. Mutta että kysymys on tietysti siitä balanssista. Mulla tulee 2 esimerkkiä mieleen, että meidän myöskin täytyy käyttää dataa ja käyttää sitä oikein.
Mielenterveysperusteiset työkyvyttömyyseläkkeet on perinteisesti katsottu, että ne liittyy tämmöiseen asiantuntijatyöhön, toimihenkilövaltaiseen työhön. Ja sitä kautta niin se on jollakin tavalla myrkyttänyt sen työn, että siellä on niin kuin mielenterveyden uhka. Mutta kun me katsoimme työkyvyttömyyseläkkeiden alkavuutta eri toimialoilla, niin itse asiassa toimialasta riippumatta se mielenterveysperusteisten työkyvyttömyyseläkkeiden alkavuus on suunnilleen sama. Että ainoastaan sitten siellä suorittavilla toimialoilla niin tulee ne tuki- ja liikuntaelinsairaudet, jotka tekee niin kuin pitkän jatkon sille viivalle. Mutta että tällä tavalla ei voida syyttää tietyn tyyppistä työtä, että se nyt sairastuttaisi ihmisiä mielenterveyden puolesta, vaan se on haaste toimialasta riippumatta. Toinen esimerkki on se, mikä on minusta vielä tärkeämpi muistaa, että kun sanotaan, että työ on nuorille ihmisille uhka, mielenterveyden uhka. Me katsoimme Kelan sairauspäivärahatilastoista, että minkälaiset nuoret ne on, jotka joutuvat sairauspäivärahalle. Niin huomattavasti enemmän niissä nuorissa on niitä, jotka eivät ole töissä. Aivan. Kuin niitä, jotka ovat työssä. Ja sen takia Turun Sanomissa kollegani kirjoittivat mielipidekirjoituksen, että ei se ole työ, joka uhkaa nuorten mielenterveyttä, vaan työn puute. Mitäs tuumaat, Martti, tästä, kun viimeksi kun Jan Schukin kanssa puhuttiin, niin Jan Schuk toi esille muistaakseni sellaisen tutkimuksen, jossa oli katsottu sitä, että kuinka monet vanhemmat puhuvat lapsillensa työn tärkeydestä ja työn merkityksestä, ja se oli laskenut paljon. Niin mitä ajatuksia tämä nyt tuo sulle? Minusta on niin hyvin järkeenkäypä, että työelämä tuo paljon vaikka sosiaalisia suhteita ja erilaisia ihmisiä ja laajentaa sitä sosiaalista piiriä, mikä ihmisellä on. Niin olisin yllättynyt, jos ei se jollakin tavalla kontribuoisi myös yleiseen hyvinvointiin henkilöön. Mä tästä oikeastaan niin tällaisen kysymyksen Kari Pikalle esitän, että tämä vähän niin omiin kokemuksiin perustuu, että organisaatiot, joissa on hyvä työhyvinvointi, niin ne erottuu aika nopeasti. Ei kauan tarvitse olla tekemisissä jonkun organisaation kanssa tai organisaation osan kanssa, kun huomaa, että onko täällä yleisesti hyvä työhyvinvointi vai ei. Niin onko tämä vain niin kuviteltua vai onko yleensä niin nähtävissä, että organisaatiossa tai tietyssä yksikössä on tai ne erot näiden yksiköiden välillä on niin merkittäviä. Ennen kuin mä annan Kari-Pekan vastata, niin mä haluan kuulla, että mitkä on niitä seikkoja, joiden perusteella sä oot vetänyt sen johtopäätöksen, että jossain on työniloa ja jossain on sitä vähemmän. Aikaisemmassa organisaatiossa niin meillä säännöllisesti oli tämä hyvin kattava työhyvinvointikysely, niin kuin varmaan monissa muissakin. Ja yleensä niin siellä oli sitten organisaatio-osia, jossa tätä oli selvästi poikkeava huonompaa suuntaan. Niin onko tämä niin tyypillistä, että nämä organisaatioiden tai organisaatioiden osien erot työhyvinvoinnissa ovat merkittäviä? Tai sanotaan, että suuri osa voi olla niin kohtuu ok, mutta sitten siellä on poikkeamia. Ja toiseksi, että onko tämä, jos on huono työhyvinvointi, niin näkyykö se sitten jossain vaiheessa myös työkyky numerossa, esimerkiksi poissaololla? Joo. Erittäin hyvä näkökulma, että mä käyn hyvin paljon eri asiakasyrityksissä keskustelemassa näistä asioista. Ja tietysti ne ensimmäiset niin kuin työhyvinvoinnin tai työkyvyn mittarit, mitä kysytään ja mitä meille tarjotaan, on työkyvyttömyys, eläköityminen ja sairauspoissaolot. Ja sitten on niin kuin hienompiakin menetelmiä arvioida sitä yrityksen tilannetta. Niin kyllä se heijastuu siihen yrityksen toimintaan tällaiselle käypäläisellekin, että miten hyvin siellä työhyvinvointi vallitsee. Ja sieltä tullaan sitten sellaisiin tekijöihin, että mitkä ovat sen työhyvinvoinnin edellytykset siellä sitten niin kuin organisaatiotasolla. Ja yksi minulle erittäin tärkeä työhyvinvoinnin edellytys on se henkilöstön osallistaminen heitä koskevaan päätöksentekoon. Ei niin, että he tekisivät itsenäisesti niitä päätöksiä, mutta heidän mielipiteensä ja näkökulmansa otettaisiin huomioon silloin, kun niitä päätöksiä tehdään.
Ja kun tehdään vaikeita asioita esimerkiksi henkilöstön vähentämistilanteessa, taloustilanteessa, heikossa taloustilanteessa, että olisi se dialogi niiden kanssa, jotka sitten sen tuloksen käytännössä tekevät. Tämä Branson, tämän Virgin-konsernin omistajahan on sanonut, että ja nyt voi olla, että mun termit hieman sekoilevat tässä, mutta jos haluat tietää, miten firmalla on mennyt tähän mennessä, niin katso tilinpäätöstä. Jos haluat tietää, miten firmallasi menee tällä hetkellä, kysy asiakkailta. Mutta jos haluat tietää, miten sinun firmallasi menee tulevaisuudessa, niin keskustele henkilöstön kanssa. Aivan. Se on aika hyvä ja se niin tukee sitä, mitä alussa sanoit, että tämä säätila vaikuttaa tähän ilmastoon. Kyllä. Ja se on mielestäni kyllä niin tosi tärkeä havainto. Ja se niin vastaa myöskin sitä, ainakin minun kokemusta siitä, miten asiat menevät. Ja se, että just jos mennään lähemmin aina niihin huonosti voiviin organisaatioihin, niin kyllä siellä löytyy ne syyt. Ja se voi olla just se osallistumisen puute tai krikkiytyminen tai muut. Ja sitten toinen kysymys, että liittyykö tähän työhyvinvointiin, silloin kun se heikkenee, niin onko siinä havaittavissa, että nämä ulkoiset syyt, vaikka teknologian muutos tai jotkut muutokset organisaation toiminnassa tai sen ulkoisessa ympäristössä, ovat se syy, joka saa työhyvinvoinnin heikkenemään? Onko sellaista? Joo. Mä en tiedä, onko ne muutokset varsinaisesti se syy, mutta kyllä ne liittyy usein niihin koettuihin työhyvinvoinnin uhkiin ja sitä kautta niin voivat myrkyttää sen ilmapiirin. Muutoshan on väistämätön ja todelliset muutokset on sellaiset, jotka ihmiset kokee kyllä ihan henkilökohtaisestikin. Ja tämmöinen muutoksen hallinta ja muutoksen läpivienti, kyvykkyys on organisaatiossa tänä päivänä korostunut, sen merkitys on korostunut. Koska organisaatio, joka ei muutu, niin se on kohta mennyt organisaatio. Ja se, että miten henkilöstö otetaan mukaan niihin muutoksiin mahdollisimman paljon, niin on hyvin keskeistä. Ja sitten täytyy muistaa, että työhyvinvointihan ei ole niin kuin lääketieteellinen termi, eikä sitä voi oikeastaan pitää niin kuin lääketieteellisenä riskinä ensisijaisesti, vaan että jos yrityksessä työhyvinvointi laskee, niin fiksuimmat lähtee. Aivan. Ne, joilla on kysyntää muillakin työpaikoilla, niin valitsevat jaloillaan ja hakevat sellaisen työpaikan, missä he viihtyvät paremmin. Toinen on se, että ne, jotka jäävät, niin eivät hekään ole motivoituneita antamaan parastaan, vaan he tekevät sen verran, kun heiltä vaaditaan, kohta ehkä puhutaan tästä suoriutumisesta enemmänkin, ja eivät he ole valmiita satsaamaan siihen yritykseen omalla innovatiivisuudellaan. Sitten voi olla tietysti, että kynnys jäädä sairauslomalle laskee, mutta sitten jos sulla on joku vikavamma tai sairaus, niin totta kai sitten ne käytetyt sairauslomat pitkittyy, ja kun ei ole motivaatiota eikä ole toisaalta tukea siihen työhönpaluuseen, niin sairauspoissaolo voi jatkua ja voi johtaa sitten siihen työkyvyttömyyden kroonistumiseen ja sitä kautta tuonne työkyvyttömyyseläkkeelle. Tämä on juuri sitä, miten se työhyvinvointi, niin siellä on muita mittareita aluksi, mutta se voi medikalisoitua ja johtaa työkyvyttömyyteen. Mä haluaisin vielä keskustella vähän lisää näistä työilmapiiriä ja muista kyselyistä, koska mun täytyy sanoa ja tunnustaa, että mä oon aikamoinen skeptikko niiden suhteen. Mulla on ollut sellainen käsitys sekä työterveyslaitokselta ja sitten lopulta olin 5,5 vuotta Nokialla, ja siellä niitä kyllä tehtiin kummassakin paikassa ansiokkaasti säännöllisesti, niin ensinnäkin vastausprosentit oli yleensä tuommoista luokkaa 50-60%, ja mä huomasin usein miettiväni sitä HR:n kanssa. Mä kävin paljon, erityisesti Nokialla, niin käyttivät mun asiantuntemusta myös niin kuin siellä HR-puolella liittyen näihin, niin paljon mietittiin sitä, että ketkä vastaavat. Vastaavatko ne, joilla ei mene niin hyvin, vai vastaavatko ne, joilla menee hyvin ja luottavat näihin asioihin. Ja kyllä me yleensä näytti olevan se käsitys se, että niihin eivät ainakaan vastaa ne henkilöt, jotka on sitä mieltä, että joo, tämä työilmapiirikysely tehdään kerran 2 vuodessa, mutta sen jälkeen ei ole mitään, että eihän tästä ole mitään hyötyä, että vastaa tai laittaa avovastauksia. Ja silloin oli paljon keskustelua siitä, että
miten ihmeessä sitten saadaan oikea käsitys siitä, että miten ihmiset työpaikalla voi sen hyvinvoinnin näkökulmasta. Ja mun oma kokemus omalta työuralta on se, että niin kauan kuin mä olin itse niin kuin esihenkilöroolissa vaikka isollekin yksikölle, ja mä tein heidän kanssa yhdessä hommia, niin mä aika hyvin pystyin sitä kautta niin kuin esimerkiksi tunnistamaan, että kenen kohdalla nyt ei kaikki ihan jostain syystä ole kunnossa, ja ketkä on oikein intoa piukassa tekemässä, ja joitakin joudun jopa vähän niin kuin jarruttelemaan. Et sen jälkeen, kun mä ryhdyin johtamaan tämmöisiä isoja tutkimusohjelmia, ja mä en ollut enää niiden tutkimusohjelmassa työskentelevien ihmisten niin sanottu lähiesihenkilö, niin tämä mun mahdollisuus tunnistaa näitä työhyvinvointiin liittyviä kysymyksiä niin muuttui. Muistan esimerkiksi tapauksen, jossa mä mietin, että minkä takia tietyt asiat eivät nyt etene. Ja sitten mä ajattelin, että mä teen nyt tämän perinteisen asian, että mä oikein jalkaudun kunnolla sinne lattiatasolle ja menen keskustelemaan, että mistä on kysymys. Ja kävi ilmi, että eräs henkilö hän oli lipsahtanut jo sen tasoiseen pahoinvoinnin tilanteeseen. Hänen huoneessansa oli iso pino avaamattomia laatikoita, jotka olisi pitänyt saada käyttöön. Ja osassa niistä oli jopa takuaika mennyt ohitse. Ja tämä oli kukaan ei ollut huomannut tätä tai kukaan ei ollut puuttunut tähän, jolloin mä ajattelin, että esimerkiksi tämmöiset matriisiorganisaatiot, joissa sä et ole riittävän lähellä niitä henkilöitä, niin ne on aikamoisia haasteita edistää ja tukea tätä työhyvinvointia. Joo, täytyy kommentoida, että olen elänyt siinä samassa matriisissa sun kanssa, niin kyllä sielläkin jokaisella työntekijällä oli esihenkilö. Että se vaan siinä matriisissa ei sitten toiminut, koska meillä jokaisella on oikeus hyvään esihenkilöön. Oli se organisoitumisen tapa mikä tahansa. Mutta tämä sun kertomus, jos mä paljon käytän tämmöistä metaforaa, että mulla on tämmöinen KP:n helikopteri, että mä aina niin lähden nousemaan vähän ylöspäin, että näkee sen metsän puilta, niin meillä on 3 ikkunaa työhyvinvointiin. Tämä on Launiksen ja Gerlanderin erittäin hyvä diskussiopaperi, julkaistu suomeksi parikymmentä vuotta sitten. Yksi on nimenomaan se ihmisten kertoma, mutta ethän sä niin kuin yhden ihmisen kertomasta voit tehdä johtopäätöstä, että nyt kaikki kokevat tämän asian samalla tavalla vähän isommassa organisaatiossa. Sen takia on syntynyt nämä kyselyt, jossa lähtökohtaisesti tarkoitus on se, että mahdollisimman moni antaa niin kuin oman mielipiteensä, jolloin voidaan ajatella, että keskiarvo ehkä antaa jotain informaatiota niiden yksittäisten tarinoiden rinnalla. Mutta kyselyssä on juuri niin kuin sä itse sanoit, että se valikoituu tietyllä tavalla se vastaajakunta, jolloin silloin ei voikaan käyttää niitä yhden kyselyn tuloksia johtopäätösten tekemiseen, vaan katsotaan enemmän trendejä. Toinen ongelma näissä kyselyissä on se, että ne perustuvat yleensä tieteellisiin tutkimuksiin ja niiden niin kuin tämmöinen, nyt mä en tiedä käytänkö oikeita termejä, mutta ulkoinen validiteetti on hyvä. Eli voit tavallaan, kun on samaa instrumenttia käytetty tuolla ja tuolla, niin sä voit verrata niitä keskenään. Mutta sisäinen validiteetti on heikko. Mitä tarkoittaa, kun nyt 60% henkilöstöstä on kertonut, että tieto ei kulje? Mitä pitäisi tehdä? Ei kukaan tiedä, ei se kysely sitä vastaa, vaan sitten sun täytyy lähteä keskustelemaan sen porukan kanssa, että miten me voisimme parantaa tätä tiedonkulkua. Ja tullaan lähemmäksi sitä, mistä mä oon eniten innostunut, se on se työn muutoksen ja työn sujuvuuden ja työssä onnistumisen ikkuna. Ja jos tämä taitamisen toteuttaminen jollakin tavalla estetään, se alkaa kuormittaa. Ja sen takia niin tarvitaan kaikki nämä 3 ikkunaa, mutta on hyvä tietää, mitkä on ne vahvuudet kussakin ikkunassa ja mitkä on ne rajoitukset. Toi on hyvä esimerkki toi tieto ja tiedon kulkeminen, että mä en muista yhtään tilannetta, jossa kun olen ollut mukana katsomassa tämmöisten työilmapiirikyselyjen tuloksia, että tämä tiedon kulku olisi saanut hyvät niin arvosanat esimerkiksi ylhäältä alaspäin tai näin. Ja mun oma siis henkilökohtaiseen kokemukseen perustuva niin kuin näkökulma tähän on se, että ihmiset on hyvin erilaisia siinä, kuinka innokkaita ja kuinka hyviä he on itse hankkimaan tietoa. Että ne henkilöt mun kokemuksen mukaan, jotka erityisesti sanoo, että kun tieto ei koskaan kuljemaan koskaan, niin tuntuu siltä, että heillä on korvat niin kuin kiinni. Että
se on aika paljon myös ihmisestä itsestä kiinni, että etsiikö hän sen tiedon ja kuunteleeko hän sitä tietoa. Ja toinen on sitten se, että miten tulkitsee sen tiedon. Että jos aina tulkitsee tiedon niin, että se on minun kannaltani todennäköisesti epäsuotuisaa, tai tulkitsee, että tässä on minulle uusia mahdollisuuksia, sillä on iso vaikutus siihen, että miten sä koet sen tiedon kulun. Joo, ja sitten on tietynlainen tieto, jonka kulkemisesta työnantajan täytyy olla vastuussa. Ja se on se, että jos minä en saa sitä tietoa, mitä minä tarvitsen oman työni tekemiseen, niin se on tuottavuuskysymys vielä enemmän kuin työhyvinvointikysymys. Ja silloin työnantajan kannattaa varmistaa, että minulla on kaikki se tieto, minkä mä tarvitsen sen oman työni tekemiseen. Mutta on sitten sellaista tietoa, joka on hyvä tietää. Se on esimerkiksi, että mihin suuntaan tämä yritys nyt tai tämä työpaikka on menossa tulevaisuudessa. Vaikkei se nyt vaikuta siihen mun työni tekemiseen, niin mun on kiva tietää vähän sitä lähikehityksen vyöhykettä. Ja sitten on se kolmas tieto, joka on mukava tietää. Ja nyt kun ihmiset sanoo, että tieto ei kulje, niin mitä näistä tiedoista ne tarkoittaa? Tämä on se ensimmäistä ja etenkin se ensimmäinen, että sulla on se tieto, mitä sä tarvitset sen oman työsi tekemiseen, niin sen kulkemisesta kannattaa myös työnantajan huolehtia. Kun sä liikut noissa eri työpaikoissa, niin keskustelet erilaisten ihmisten kanssa, niin onko tällaisia asioita useinkin tullut esille, että mä olen ollut muutaman kerran tilanteessa, jossa olen keskustellut henkilön kanssa, joka on esimiesasemassa ja on sanonut, että perjantaina kerrottiin, että edetään tällä ja tällä tavalla, että asiat ovat menossa hyvään suuntaan ja maanantaina hän saa sitten kuulla, että tiimi on muuttunut ja sun täytyy muuten 3 ihmiselle sanoa, että lähtevät etsimään uutta työpaikkaa. Ja tämä on koettu erittäin niin kuin isona epäluottamuslauseena ja, niin kuin, ja sen jälkeen niin kuin luottamuksen palauttaminen heihin, jotka tiedottaa, niin en tiedä onnistuuko se. Joo, enkä mä tiedä, että onko toi ihan laillistakaan noin nopeasti näitä irtisanomisia tehdä. Itse ihmettelin, kun on muutaman YT-prosessin läpikäynyt, että minkä takia siinä on se nyt sitten 6 viikkoa, ainakin yhdessä vaiheessa oli, että mitä sen pitää kestää. Ja koin, että se on oikeastaan niin kuin tuskaa, kun me melkein tiedetään alkuvaiheessa, mikä se lopputulos tulee olemaan, mutta mitään ei saa sanoa, kun se 6 viikkoa täytyy käydä sitä neuvottelua. Mutta sillä 6 viikolla on sellainen vinha merkitys, että se auttaa niin kuin sulattelemaan sitä tulevaa muutosta. Ja tossahan niin kuin ensimmäinen virhe on se, että eihän ensiksi annetaan niin kuin toivoa siitä, että tulevaisuus näyttää hyvältä ja maanantaina irtisanotaan, niin se on erittäin huono tapa. Mä korjaan, että maanantaina ei irtisanottu, vaan sanottiin, että tänään ilmoitetaan, että käynnistetään YT-neuvottelut ja sun tiimissä on muuten sellainen, jossa sun pitäisi antaa 3 henkilön nimet. Ja tämähän on tilanteissa, jossa voidaan kuvitella, että oli toimiala mikä tahansa, on tuotantolaitoksia esimerkiksi ympäri Suomea ja yksi tuotantolaitos tekee hyvää tulosta ja sitten ilmoitetaan, että se tuotantolaitos suljetaan, koska yrityksellä on jonkinlainen strategia muuttunut tai kokonaisuuden kannalta katsotaan, että se ei tule olemaan sitten kestävällä pohjalla se menestys. Nämä on loukkaavia. Nämä on loukkaavia yksittäisten työstään ylpeiden työntekijöiden näkökulmasta. Tiedän, että se Martti käyt usein kuultavana myös esimerkiksi eduskunnassa ja välillä voi olla, että media kauhistelee sitä tai asiat eivät ole niin hullusti kuin mitä ne väittää, niin aika usein saa kuulla, että esimerkiksi niissä valiokunnissa, joissa mä ajattelen, että sä ehkä käyt, että siellä suoraan huutoon riidellään ja ei ole hyvää työilmapiiriä ja asioita ei saada päätettyä ja muuta, niin miten kun sä käyt tällaisessa asiantuntijana, niin pystytkö sä aistimaan, kun sä sinne menet, että minkälainen, niin kuin, oliko se nyt sää tai joku niin siellä on ja heijastuuko se sitten esimerkiksi siihen, että minkälainen se keskustelu on, mikä sun kanssa käydään, kun sut on kutsuttu asiantuntijana sinne? Joo, täytyy sanoa näin, että se kuva, mikä eduskunnan työskentelystä näiden suuren salin keskustelusta välittyy, niin on ehkä vähän vino. Koska siellä puhutaan kameroille ja siellä ollaan tietoisia siitä, että pitää tuoda se oma näkökulma ja erottaa se oma näkökulma siitä vastapuolen tai oppositio tai hallitus, kumpi onkaan kyseessä. Niin tässä päinvastoin kuin
näissä suuren salin keskustelussa, niin täysistuntokeskustelussa, niin valiokuntakeskustelussa, niin se on hyvin niin kuin, paljon rakentavampi ja ystävällisempi ja toisiaan niin kuin, huomioon ottavampi kuin tämä suuren salin keskustelu. No nyt mä sanoisin, että tällä meidän 4T-videopodcastilla on tässä myös tämmöinen merkittävä sanoma, koska poliitikot aika paljon esitetään julkisuudessa henkilöinä, jotka eduskunnassa ensisijaisesti niin kuin tappelee ja haluaa sen oman juttunsa läpi. Ja harvapa meistä pääsee valiokuntaan niin sanotusti asiasta keskustelemaan. Niin jos tilanne on tuolla tavalla, niin kuin sä sanoit, niin voisi sanoa, että Suomellahan on toivoa. Joo, siinä itse asiassa, tämä on mielenkiintoinen vähän sivuhyppy tästä näin, mutta Yhdysvalloissa oli aikoinaan näin, että nämä valiokuntakokoukset oli suljettuja. Ja sitten tuli 70-luvulla tällainen, että avataan ne. Ja siinä oli tarkoituksena se, että niin lobbarit, etujärjestöt pääsevät niin vähemmän vaikuttamaan, kuin ne ovat avoimia. Ja siinä itse asiassa kävi päinvastoin, että kun valiokunnassa kaikkien piti esittää sitä oman puolueen kantaa, niin se jyrkensi niitä kannanottoja siellä valiokunnissa. Ja kun aikaisemmin esimerkiksi näiden valiokuntien päätöksenteon, kuka ei ollut mitäkin mieltä, niin ne ei tullut julkiseksi. Mutta nyt sitten jokainen lobbausjärjestö pystyy valvomaan sitä, että toimiiko hänen tukemansa edustaja niiden linjojen mukaan, mitä tämä lobbausjärjestö ajaa. Ja siinä sitten havaittiin myöskin tätä, että tämä lobbauksen merkitys, esimerkiksi siinä, kuinka paljon toimijoita oli, näitä lobbaustoimijoita, niin kasvoi sen seurauksena, että niistä tuli avoimia. Eli että meillä on kuitenkin tilanne se, että välillä täytyy ihmisten voida niin sanotusti jossain määrin julkisuudelta suojassa. Kyllä se on näin, että että kaikella niin kuin totaalinen avoimuus, sekin voi olla huono asia. Joo, se tekee kompromissien tekemisestä paljon hankalampaa. Ja se, että politiikkaan kuuluu nämä lehmänkaupat, että kun minä tiskaan, niin sinä siivoat. Tai että eri asiat koplataan yhteen, joka on niin kuin, usein nähdään hyvin tuomittavana, mutta että se on tapa löytää se kompromissi, koska politiikka on kuitenkin kompromissien tekemistä. Tuli nyt vielä mieleen tässä työhyvinvoinnissa tämä osaaminen. Ja me puhuttiin ennen kuin aloitettiin tässä, että ihmisen osaamisen ylläpito on omalta osaltaan myös tärkeä tässä työhyvinvoinnissa ja työilmapiirissä. Että jos alkaa olla sellainen olo, että en ole ihan selvillä vesillä tai mulla ei ole nyt riittävästi osaamista tai keinoja suorittaa tiettyä tehtävää ja itse alkaa pelätä alisuoriutuvansa, niin miten tämä osaaminen ja sen ylläpitäminen ja edistäminen ihmisten kohdalla, niin mikä sen merkitys on työhyvinvoinnissa? Aivan valtava. Ja siinäkin tulee nähdä se, että osaamista on vähintäänkin 2 eri tasoa. Et yksi osaaminen on se, että pystyy ja osaa tehdä sen oman työtehtävänsä, mutta sitten puhutaan tämmöisistä niin kuin työelämän metataidoista, jotka tarkoittaa sitä, että miten suhtautuu muutokseen ja epävarmuuteen ja miten osaa verkostoitua siellä työpaikalla, hyödyntää yhteistyötä ja niin edelleen, niin niiden merkitys on korostunut aikaisempaa enemmän. Et ei enää riitä se, että sä osaat tehdä sen oman työsi sellaisena kuin se on tällä hetkellä, vaan se, että mitkä ovat sun valmiudet siihen, että se työ tulee muuttumaan. Puhuttiin myöskin esimerkiksi tekoälyn tulemisesta työpaikoille, että sitä voidaan pelätä, sitä voidaan kritisoida, mutta se tulee ennemmin tai myöhemmin. Niin millä tavalla tuetaan sitä työelämän metataitoa, että sen ei anneta mennä tuonne nahan alle, vaan että se nähdään yhtenä työkaluna muiden joukossa ja annetaan mahdollisuus sille, että nyt mä teen työtäni niin kuin tällä osaamisella ja tällä logiikalla, mutta uusien työkalujen myötä niin voi olla, että minun asiantuntemustani edelleen tarvitaan, mutta ihan toisen tyyppisessä roolissa kuin tällä hetkellä. Tuossa tuli mieleen se, mitä aikaisemmin sanoit, että se työhyvinvoinnin heikkeneminen voi johtua siitä,
että ihminen kokee epävarmuutta tai uhkaa sen oman työnsä säilymisestä ja niin sen hallinnan menettämisestä. Ja tuo oli mielenkiintoista tosiaan, että monet näistä teknologian muutoksista on sellaisia, jotka eivät vie sitä omaa ammattia pois, vaan muuttaa sen vaatimuksia. Tästä tuli mieleen tällainen kevennys, että kun Yhdysvalloissa tutkittiin sitä, että mitkä työnimikkeet, ammattinimikkeet ovat poistuneet, niin itse asiassa niitä on niin hyvin harvoja. Ja yksi näistä, joka oli poistunut, oli hissinkuljettaja. Mutta sitten kaikki nämä niin vastaanottovirkailija ja muu, niiden työkuva on ehkä muuttunut, mutta ne on edelleenkin olemassa. Ja sitä paitsi tästä hissinkuljettajasta, hissityttö tai hissipoika, niin se oli ihan hyvä, että se poistui, koska siinä työssä oli paljon ups and downs. Helsingin Sanomissa ja muissakin lehdissä oli uutinen, että hallitus haluaa alisuoriutumisesta irtisanomisperusteen. Niin mitä mieltä te olette tästä, että tarvitaanko me tämmöinen sana kuin alisuoriutuminen sinne irtisanomisperusteisiin? Kun mä oon ymmärtänyt, että kyllähän se on monella lailla jo mahdollista. Sä teit, Martti, tästä lyhyen katsauksen, niin miten se oli Pohjoismaissa? Siinä oli itse asiassa hyvin samanlaisia tekijöitä sen alisuoriutumisen arvioinnissa ja siinä, että kuinka helposti tai vaikeasti on irtisanominen suoritettavissa tämän alisuoriutumisen takia. Mutta se, että se kantava teema oli näissä, että pitää olla dokumentoitu syy ja sitten täytyy olla antanut tälle alisuoriutujalle mahdollisuus korjata siinä. Ja sitten nämä maittain meni näin, että Pohjoismaissa se oli helpointa Tanskassa, tämä irtisanominen alisuoriutumisen seurauksena. Ja sitten taas Pohjoismaiden ulkopuolella tarkastelin 3 maata, Iso-Britannia, Saksaa ja Alankomaita. Ja tässä Iso-Britanniassa ei mitenkään yllättäen, niin oli helpointa tämä irtisanominen alisuoriutumisen takia. Ja sitten vaikeinta se oli Saksassa. Ja tässä on selviä niin käytäntöeroja eri maiden välillä. Mutta itse mietin sitä, että tämä alisuoriutuminen, niin tyytymättömyys jonkun henkilön suoriutumiseen ja muuhun, niin varmaan ilmenee siinä, että miten hän etenee uralla. Mitä sä, Kari-Pekka, ajattelet siitä, että jos tämmöinen nyt tulisi lisää laki, on aiempaa helpompaa irtisanoa henkilö, joka alisuoriutuu? Niin mitä sä luulet, että onko sillä heijastumia työhyvinvointiin ja tähän työilmastoon? Joo, pelolla johtaminen on aina huonoa johtamista. Ja ihan sama kysyn minäkin, vaikka en tätä työsuhdejuridiikkaa niin hyvin tunne, että tarvitaanko tällaista lakia todellakin, koska kyllähän nykyisessäkin tilanteessa tämmöinen tahallinen työtehtävien laiminlyönti toistuvista kehotuksista ja tuesta huolimatta, niin varmasti täyttää sitten nämä irtisanomisen kriteerit jo nykyiselläänkin. Mutta että laillahan on niin 2 tehtävää vähintäänkin. Toinen on se, että rangaistaan tietyissä tilanteissa, esimerkiksi tässä irtisanomisella, ja toinen on pelottelu. Et nyt todennäköisesti, jos toi laki menee läpi, niin sitä tullaan käyttämään pelotteena. Että irtisanotaan sinut, jos et nyt paranna omaa suoritustasi. Mikä siinä voisi olla hyvä on se, että meidän täytyy sitten rakentaa kunnon proseduuri siihen tilanteeseen, jossa työnantaja kokee, että joku henkilö alisuoriutuu. Onko se niin, että hän alisuoriutuu suhteessa muuta työtä, vastaavaa työtä tekeviin toistuvasti, ja silloin sitten täytyy tulla lista asioista, jotka työnantajan on tarkistettava. Työolosuhteet, työvälineet, osaaminen, yhteistyö ja niin edelleen. Ja sitten tietysti näin työterveyshuollon edustajana niin täytyy aina myöskin sulkea pois se, että kyseessä ei ole alkavan sairauden ensimmäiset oireet. Eikö tilanne ole Suomessa se, että ihmistä ei saa irtisanoa sairauden perusteella, vai miten se menee nykyään? Näin on. Meillähän on tosi vahva työsuhdeturva verrattuna esimerkiksi Pohjoismaista Tanskaan. Mutta että tiettyä hankaluutta varmaan on, eikö niin, Martti, siinä, että jos me otetaan joku laki ja verrataan eri maissa yhtä lakia, koska se konteksti
mihin se laki kuuluu, niin on erilainen. Tanskassa on taas sitten niin kuin se niin kuin työllistymisen turva voimakkaampi kuin mikä vielä ehkä Suomessa. Juuri näin, että siellä on se sekä työllistymisen turva, tuki, ja myös sitten se työttömyysturva on parempi ja pidempiaikaisempi kuin meillä. Mutta sitten tosiaan, että se on tämä kuuluisa flexicurity, että irtisanominen on kohtuullisen helppoa, mutta sitten se työllistyminen uudestaan on myöskin helpompaa. Jos nyt mietitään tätä päivää ja tulevaisuutta, niin ensinnäkin minkälaisia asioita näet niin kuin lähitulevaisuudessa, että mihin suuntaan työhyvinvointi menee ja näkemys työhyvinvoinnista, hyviä juttuja, mahdollisia uhkatekijöitä ja sitten olisi kiva myös kuulla unelmasi siitä, että mikä olisi semmoinen erittäin hyvä työhyvinvointi lähestymistapa, mihin pitäisi pyrkiä. No onneksi kun aika on rajallinen, niin mun visio tulevaisuudesta on hyvin lähellä minun unelmaani. No niin. Ja me olemme tässäkin keskustelussa painottaneet sitä yksilön näkökulmaa, mutta työhyvinvointi ja työkyky on myöskin niin kuin sen organisaation, sen yrityksen näkökulmasta erittäin tärkeää. Mitä mä tällä tarkoitan on se, että jos ajatellaan, että meillä on yritys tai organisaatio, jolla on joku tehtävä, kaupallisella yrityksellä se on varmaan niin kuin voiton tuottaminen omistajille ja toisaalta markkinaosuuden kasvattaminen, niin kysymys kuuluu, onko henkilöstöllä joku rooli tässä tämän organisaation tavoitteen saavuttamisessa? No suurimmalla osalla yrityksistä varmaan ainakin 2 kertaa vuodessa sanotaan, että henkilöstö on tärkein voimavaramme. Me työeläkeyhtiössä, jossa pyrimme sitä riskiä hallitsemaan, niin teimme sitten kysymyksen, että jos se on teidän tärkein voimavara, niin kuinka hyvin te olette perillä tämän tärkeimmän voimavaran riskeistä? Tiedättekö, mitä ne voisivat olla? Ja jos olette, niin tämä tärkein voimavara ja sen riskit, niin eikö se olisi järkevää silloin hallita niitä riskejä, jotta varmistettaisiin riittävä työkyky, riittävä henkilöstö siihen tämän organisaation toiminnan tavoitteen saavuttamiseen. Ja tätä kautta me tullaan sitten taas helikopterilla vähän ylemmäksi. Me puhutaan paljon työkyky- tai työhyvinvointijohtamisesta. Nämä on johdettavia asioita. Esimerkki on meillä turvallisuuspuolelta. Suomessa yrityksissä turvallisuuskehitys on ollut erittäin suotuisaa. Sekä tapaturmien lukumäärä että niiden vakavuusaste on alentunut. Ei se ole sitä kautta, että on otettu tapaturmaan joutunut ja häntä on sitten kuntoutettu ja koulutettu, vaan se on se, että organisaatiot ovat ottaneet vastuuta siitä turvallisuudesta ja lähteneet johtamaan sitä tavalla, joka suunnitellaan mittareiden pohjalta, sitä tehdään suunnitelman mukaisesti ja sitä arvioidaan. Ja nyt minun unelmani ja minun visioni tulevaisuudesta on se, että työkyvyttömyyteen, työhyvinvoinnin puutteeseen liittyy paljon kustannuksia, joita joko yritys ei saavuta tai menettää sen takia, että on puutetta työkyvyssä, on työkyvyttömyyttä ja työpahoinvointia. Sen rinnalle on tullut toinen driveri, ja se on se, että vastuullinen yritys pitää huolta henkilöstöstään. Vastuullinen yritys ei tee sitä sen takia, että saadaan yhä enemmän irti henkilöstöstä, vaan se, että halutaan rakentaa sitä liiketoimintaa niin, että se kestää kriittisemmänkin tarkastelun ja on myöskin, yritys on houkutteleva työnantajille, uusille ja vanhat työntekijät pysyy siellä. Mikä on se tapa, jolla tämän sitten tunnistaa, että sinun unelmasi toteutuu tietyssä yrityksessä? Sitä kautta, että yhä useampi yritys on alkanut miettimään sitä työkyvyn ja työhyvinvoinnin johtamista. Onko se tullut johonkin esimerkiksi strategiapapereihin tai laitetaanko vuosiraportissa, jossa käydään läpi talouden tunnusluvut, niin onko sinne tullut nyt mukaan esimerkiksi joku tämmöinen työhyvinvointiin, olemme käyttäneet näin ja näin paljon euroja ja näiden eurojen ansiosta näin ja näin paljon esimerkiksi on vähentynyt tietynlaiset työkyvyttömyyteen liittyvät tekijät, kuten esimerkiksi osa-aikaiset tai määräaikaiset työkyvyttömyyseläkkeet tai... Kyllä, tätä on tullut sitä, että me pyrimme siihen, että meidän henkilöstöllä on riittävä työn ja vapaa-ajan tasapaino. Että siellä julkisissa dokumenteissa, kun mennään katsomaan isojen firmojen ihan avoimia kotisivuja, niin on jo julistettu sitä, että mitä tämä on, tämä työkykyjohtaminen, työhyvinvointijohtaminen meidän yrityksessämme. Ja yksilöiden kautta työskentely on tärkeää ja jokainen tarvitsee henkilökohtaista huomiota, mutta sitten näin kehityksen näkökulmasta on valtavan tärkeää, että organisaatiot näkevät ne mahdollisuudet
ja uhkat, mikä liittyy työkykyyn ja työhyvinvointiin, ja lähtevät johtamaan sitä osana sitä henkilöstöä ja osana sitä organisaatiota. Ja ei niin, että sulla on liiketoiminnan johtaminen näin, ja tuolla on sitten työkyky- ja turvallisuusjohtaminen, vaan sitä liiketoimintaa johdetaan niin, että tapaturmia ei tapahdu ja työntekijät voivat. Ja nyt tullaan siihen, että pitkässä juoksussa hyvin. Saa olla kriisejä, saa olla vaikeita tilanteita, mutta ne hoidetaan niin, että pitkässä juoksussa ihmiset voi riittävän hyvin. Tuo on mun mielestä erittäin hieno tuo visio, ja tuli mieleen heti, että voiko sitä tällä metaforalla, minkä alussa esitit, että työkyky on se ilmasto ja työhyvinvointi on se säätila, niin hyvin toimiva organisaatio proaktiivisesti yrittää selvittää ne säätilan muutokset ja ne vaarat. Se on niin kuin säävaroitus. Kyllä. Ja sitten hyvin toimiva organisaatio auttaa työntekijöitään sopeutumaan siihen hirmumyrskyyn, muutokseen, joka tulee, antaa heidän käyttöönsä sellaiset varusteet, antaa heille sellaiset valmiudet koulutuksen ja muun kautta, että he kestävät sen myrskyn. Ja sellainen organisaatio aika resilientti sitten kaikkia ulkoisia muutoksia silmällä pitää. Nimenomaan. Kyllä, ihan tarkoitin. Toi on mun mielestä, tähän me voimme minun mielestä oikein hyvin päättää, nimittäin mä muistan, että on aika usein puhuttu siitä, että etenkin isot organisaatiot, niin niiden laivoja on hyvin vaikea kääntää, jos tulee vastatuulta tai muuta, mutta että te näytätte molemmat olevan, ja minäkin jaan sen unelman, niin optimistisia sen suhteen, että kyllä tässä eteenpäin päästään, ja kyllä ne isotkin organisaatiot kuin myös pienet, niin kyllä ne sitten selviää tällaisista globaaleista vaikkapa talousmyrskyistä ja mitä sitten matkan varrella tulee, kun on osattu etukäteen riittävästi varautua siihen, että niidenkin läpi päästä. Ja se tarkoittaa tietysti sitä, että joka tasolla sitä yritystä, organisaatiota, joka tasolla ihmiset tietää, että jos tämmöinen yllätysmomentti tulee, niin mitä sitten tehdään ja miten toimitaan. Kyllä. Elikkä tällä kertaa päätämme siihen, että unelmoimme siitä, että tulevaisuudessa niin työilmapiiri on enemmän, eikö niin, hyvää säätä, ja jos joskus tulee myrsky tai tämmöinen huonompi säätila, niin siitä sitten selvitään yhdessä, kun on ne tavat, joilla se tehdään, niin jo tiedossa. Eli kiitoksia paljon, kun tulit, Kari-Pekka, tänne meidän kanssa keskustelemaan. Kiitos kutsusta. Kiitos.